Tervetuloa Jytimeen! Jydin on uusi hyperlokaali uutismedia, joka kertoo hetkistä, tapahtumista ja ihmisistä suorasti sekä raa'asti Jyväskylän ytimestä. Siitä mikä tämä ydin on, kertoo oheinen video tarkemmin. Hyperlapse-sovelluksella tehty video kertoo, mitä tarkoittaa raakana ja suorana. Jydin panostaa äänelliseen kerrontaan. Samoin kaikki materiaali on tehty mobiililaitteilla. Ytimestä kertominen on helppoa ja vaivatonta. Siksi haluamme myös teidät mukaan. Mikäli näit ytimessä tai koit siellä jotain, kerro sitä meille. Kuvaa, videoi, äänitä, ihan mitä vaan. Laita tietoa tulemaan ja olet silloin itsekin paremmin Jytimessä. Voit myös osallistua Twitterissä ja Instagramissa hashtagillä Jydin. Kokeiluvaiheessa teemme pelkkiä nostoja. Tulevaisuudessa Jytimestä on tarkoitus luoda keskusteleva kohtaamispaikka, jossa mikään ytimessä tapahtuva ei jää pimentoon.